Mitä vittua? Täällähän sataa saatana räntää! On hyvää kalakeli, joo. Kyllä. Tätä se vaan on tuo keli. Vettä sattaa niin saatanasti, saatana. Pituutta olla sisään. Eipä sitä hirveä monessa niin videossa on sisällä, aina on ulkona jotta touhumassa. Ja tuolla, että minä pyörin aina silloin kun kotona on, niin pihamualla ja sitä suurimmassa osassa nyt kalassa varmaan. Vappaa-ajasta tai jotain muuta harrastuksia touhumassa salilla tai mutta harvoin kyllä sisällä. Ja nyt teillä joutuu vittu pajottamaan saatu. Kahtelemme tätä hienoa suomalaista säätä. Joo, kamerata en jättänyt nyt. Kävin Gigantissa, niin siinä olisi 3 viikkoa. Arvioitu aika, eli ne lähettäisiin jonnekin ulkomaille sitten. Ja sitä varmaan se kuukkaus menisi ennen kuin saisi kameran takaisin. Eli ne lähettää se, sitten sillä katsotaan arvioida, saako siltä uuden vai eikö saa. Niin on se vittu kyllä. On se touhu. En minä nyt 3 viikkoa vittu ruppe. Siinä vaiheessa vastalla laitan tämän kameran. Onhan sinä takkuta tosiaan, kun eihän tämä kamera on vanahakka paljon, että milloin tämä on ostettu. No sieltähän se videossa näkyy, milloin se on ostettu. Niin milloin kun sitä on se esittely tehty, niin siinä vaiheessa kun ruppee sitten jumimaan niin paljon, että mistä ei tule mitään, että se jummii silloin tällöin. Joskus saattaa kahdestikin päivässä, mutta sitten vasta laitan takkuus, että ei tässä sinä lähdetään. Mutta on tosiaan pitkä aika odotella. Siinähän menee hyvät kalajutut ohi, monta kalareissua. No kuka se tiellä? Tielläkö se on? Tiedäkö se lumi on? No lumi! Lumi, kun se tiedä, siinä on Bruno kaveri, niin. Bruno kaveri on siinä. No tiedähän sitä jo olla, että Rampokki on täällä jo syöntihommissa. Niin. Rampokki on syöntihommissa siinä. Siinä ne killit on. Kyllä ne on maatieskissat on ihan erilaisia, nyt kun verrattaisiin rotukissa, niin nuohan oppii ihan heti kun ne tuli, niin parissa päivässä niin tekemään niin hiekkalaatikkoja ja ovat vitun tarkkoja siitä. Varsin niin tuo Rampo, niin se on niin tarkka tuosta, että se peittelee tuon toisen niin kusaitona. Ja niin se vitun rotukissa, niin ei mitään muuta tehnyt kuin kusi saatana sohville ja pitkin sänkyjä. Nämä oppii heti sen homma. Nämäkin se tuli kaikille lisäksi ilmas ja rotukin se maksaa 600. Repiikkää siitä saatana. Sitten kun se möi, niin ei sitä saanut ennen kuin 400. Voi. Kannata ottaa rotukissa. Kyllä se tuo Matias-kissa, niin se on. Ja se pitää hirret kurissa ja pihamalla kaikki eliöt kurissa. Mikään ei tule tänne pihamaalle, kun on kissa ja saatana. No, eipä tässä tämän kummosempia. Palauttaa asiaa ja tosiaan pottu kalastaa part 6 on valmisteilla, että tarvin vaan lisää nyt materiaalia. Vähän on jo materiaalia kasassa, mutta lisää tarvitaan. Mutta palataan asiaan, hei!